mihin se riittää, mutta ihan todella suuret kiitokset, että saan olla täällä pitämässä presentaatiota ja mukana tässä tapahtumassa. Mä oon kerran täällä aikaisemmin ollut ja siitä jäi kyllä todella hyvä muisto mieleen. Se oli muutama vuosi sitten. Tunnelma oli siinä määrin lämmin ja keskustelut niin ytimekkäät, että muistan jopa pillahtaneeni itkuun jossain kohtaa, mikä ei kuitenkaan kääntynyt mun nähdäkseni mua itseäni vastaan, koska mut kuitenkin kutsuttiin tänne tänä vuonna. Mutta silloinkin keskustelu liittyi niihin asioihin, mistä mä nyt aion tässä vähän puhua. Mulla on useita rooleja tällä hetkellä. Yksi niistä liittyy Mustarinda-seuraan. Mustarinda-seurahan on Hyrynsalmella toimiva taiteilijoiden ja tutkijoiden yhteenliittymä, joka toimii kyllä myös muuallakin Suomessa ja jopa kansainvälisesti. Meillä on Hyrynsalmella taiteilija- ja tutkijaresidenssi ja tämmöinen taide- ja luontotalo siellä Kainuun toisiksi korkeimman vaaran lailla. Ja sen paikan nimi, karttanimi on Mustarinta teellä, mutta semmoista osviittaa saatiin, että se on alun perin kirjoitettu D-llä, kuten on kirjoitettu ilmeisesti kolikin. Kolihan tunnetaan Mustarintana tai Mustarindana D-llä, riippuen siitä, kuinka paljon uskotaan sitten näihin sinänsä vähän vielä tutkimattomiinkin kansan perinteisiin tai siihen kieleen, mitä mahdollisesti Kainuussa puhuttiin esimerkiksi ennen savolaisten saapumista tänne. Kuitenkin mun presentaatio liittyy mun omaan taiteelliseen työskentelyyn, jolla toki on yhteyksiä sitten Mustarindaankin. Ja korostan, että koska olen joskus myös puhumassa asiantuntijana, niin tämä ei ole asiantuntijapuhetta, vaan tämä on asiantuntijan tai mikä lie taiteessa käytettävä termi nyt onkaan oikea. Olen siis taiteilijana täällä ja henkilönä, joka on kiinnostunut näistä asioista, mitä haluan teidän kanssa jakaa. Tosin olen myös tekemässä väitöskirjaa aiheesta, mutta se ei vielä täytä akateemisen tutkimuksen tunnusmerkistöä. Laitoinpa siihen nyt kekseliästi sitten alkuun näitä sanoja, mitä täällä on viljelty. Nehän on kiinnostavia. Ihminen, kosmos, kuinka ne on ne kaksi esimerkiksi yhdessä, ei pelkästään niin, että ihmiset on keskenään yhdessä, vaan kuinka me ollaan yhteydessä meitä ympäröivään luonnonjärjestelmään ja koko kosmokseen. Mitä ymmärretään kosmoksella, onko se järjestäytynyt järjestelmä vai onko se jokin maailmankaikkeus, jota me tunnemme huonosti. Ja sitten, miten nämä kaikki tekijät vaikuttaa tulevaisuuteen, eli käytännössä se, kuinka me olemme kosmoksessa ihmisinä, vaikuttaa meidän ja kosmoksen tulevaisuuteen. Dynaamisesti seuraavaksi kuvaksi lätkähtää vanha äijä. Mitä ihmeen tekemistä tällä on tulevaisuuden kanssa? Itselläni tuli mieleen, että ehkäpä Elon Musk, miten se nyt lausutaan, näyttää myöskin vähän samalta muutaman vuosikymmenen päästä. Molemmilla näillä henkilöillä on samanlaisia harrastuksia. Tässä on Nikolai Fedorov, joka on kosmismin isähahmo Venäjältä 1800-luvulta. Kosmismi oli siis uskontoa, ortodoksista uskontoa ja tämmöistä teknologia-entusiasmia yhdistänyt ajattelutapa, jolla on ollut huomattavia vaikutuksia ihmiskunnan kehitykseen, jopa siten, että uskallan tässä nyt nimenomaan taiteilijana väittää, että teknologia tulisi ymmärtää paremmin omien syntytekijöidensä kautta niin, että ymmärretään, kuinka läheisesti teknologian kehitys ja teknologian päämäärät yhdistyy taiteeseen ja jopa henkisyyteen ja uskontoon. Eli teknologia ei ole mulle sellainen ikään kuin vääjäämätön rationaliteetin ohjaama voima. Se ei kerro yleensä siitä, mikä olisi järkevää ja että me tuotettaisiin ihmisinä meitä aidosti aina palvelevia ja meidän elämää helpottavia ratkaisuja, vaan siellä on taustalla osittain sellaista kosmismiin liittyvää hyhmää tai sellaista ikään kuin materiaalia, joka yhdistää sen teknologian
kulttuuriin ja sellaisiin tekijöihin, jotka voi esimerkiksi viedä meitä täysin päinvastaiseen suuntaan kuin siihen, mikä olisi järkevää sekä meidän yksilöiden että koko ihmiskunnan kannalta. Tässä vähän piirroksia. Siellä alkaa jo, siellä on Tsiolkovski, on rakettitieteen tällaisia pioneereja. Myös oli filosofia ja tämmöinen ei niinkään teknologian kehittäjäksi itsensä kokenut henkilö. Hawkingkin siellä vilahtaa. Stephen Hawkinghan on puhunut siitä paljon, että meidän pitää mahdollisesti hylätä maapallo, koska me ajetaan sitä niin huonoon kuntoon, että mahdollisesti ihmiskunta ei tule täällä selviytymään, vaan tarvitaan muita planeettoja, joihin sitten muutettaisiin avaruusteknologian avulla. Tässä tulee vähän aikarajat vastaan, ei taida ihan luonnontieteellinen ymmärrys siitä, että kuinka nopeasti ympäristökriisit rupeaa tuhoamaan meidän yhteiskuntien toimintamahdollisuuksia, niin ei linkity kauhean hyvin siihen tietoon, että kuinka kauan meillä menisi sen teknologian tuottamiseen, jolla me voitaisiin siirtyä avaruuteen. Ja joskus tulee semmoinen mun työskentelyn ehkä niin kuin yksi tärkeä lähtökohta on siinä, että Hawking ja muutamat muutkin uskottavat tai siltä kalskahtavat tutkijat ovat arvioineet tilannetta niin, että ikään kuin olisi helpompaa luoda Marsiin ihmisen elämän mahdollistava biosfääri ja ilmasto kuin korjata ne ongelmat, mitkä meillä tällä hetkellä on meidän epäkestävän elämäntavan takia maapallolla. Eli ratkaisuksi siihen, että me tuhotaan niin nopeasti meidän yhteiskuntien pohjana toimivaa luonnonjärjestelmää olisi se, että me kehitetään teknologiaa, jolla me siirrytään toiselle planeetalle. Tässä on mun mielestä sekä ajallisia että loogisia katkoksia aika runsaasti. En usko siis siihen, että meidän kannattaisi panostaa avaruusteknologiaan, vaan nimenomaan siihen, että löydetään sosiaalisia ja yhteiskunnallisia innovaatioita, joilla mahdollistetaan mahdollisimman kestävä elämäntapa juuri tällä planeetalla. Fjodorovin ja kosmismin perustekijöitä on myös kuoleman ylittäminen, halu siis kyseenalaistaa ihmisen kuolevaisuus ja usko siihen, että teknologian avulla tämä kuoleman mysteeri selvitetään. Joku voisi sille nauraa, itse nauroin vielä silloinkin, kun olin viime vuonna katsomassa Sitran megatrendejä. Tilaisuus oli juhlava ja siellä sitten ilmenee tällaisia "The mystery of dead can be solved". Eihän nämä ole tarkoituskaan olla tieteellisesti uskottavia näiden Sitran slaidien, mutta kyllä tämä jollain tavalla kuvaa sitä, mitä kaikkea me uskotaan, että teknologia voisi meille tuoda. Eli itse kyllä hiukan kyseenalaistaisin tämmöisen niin sanotun teknouskon. Nyt siirryn omaan työskentelyyn. Viime syksynä oli HAM-galleriassa, Helsingin kaupungin taidemuseon galleriassa esillä teos Victory of the Sun, joka on inspiroitunut suprematismista. Suprematismi on, tai oikeastaan voi sanoa oli, taidemuoto 1900-luvun alun Venäjällä, johon kytkeytyi nimenomaan ajatus siitä, että ihmisen voimavarat planeetan muokkaajana ovat lähes rajattomat. Luonto tulisi korvata suprematistisella luonnolla. Ja näin hassua kyllä. Monet ehkä vielä ajattelee, että suprematistithan oli hulluja. Ehkä tunnetuin suprematisti oli Kasimir Malevich, jonka töitä ehkä tuossa kohta näette. Hän tosiaan kirjoitti silloin, että häntä kyllästyttää orgaaninen luonto ja hän haluaisi korvata sen jollain toisella ihmisen luomalla järjestelmällä. Tätä pidettiin hulluutena, sitä saatetaan pitää edelleen hulluutena, mutta kun katsotaan planeetan pintaa vuonna 2017, se on hyvin laajasti korvautunut suprematistisilla muodoilla, eli orgaaniset muodot ovat korvautuneet ihmisen luomilla suorakaiteita ja muita geometrisia kuvioita toistavilla muodoilla. Tässä tietenkin lentäminen ja lentokoneen tämmöinen sisätila on ollut itselleni keskeinen lähtökohta, eli ylipäätänsä se tapa katsoa planeettaa ikään kuin tämmöisestä ulkopuolisesta lähtökohdasta
Hannah Arendt on ilmoittanut oman Vita-aktivateoksensa alkusivuilla olevansa siitä hämmentynyt, että ihmisellä tuntuu ja ihmiskunnalla laajemminkin olevan joku perustavanlaatuinen tarve nähdä oma kehonsa ja planeetta ikään kuin elämään rajoittavina tekijöinä. Ja tämähän on hämmentävää. Kyllä usein puhutaan siitä, että taiteenkin ylin tehtävä, ja kun puhutaan abstraktista taiteesta, niin usein puhutaan siitä, kuinka hienosti tämä abstraktin taiteen henkisyys ikään kuin auttaa meitä pääsemään yli näistä elämän banaliteeteista, kuten ruumiimme toiminnoista tai planeetan asettamista reunaehdoista sille, kuinka voimme elää. Ja itse tietenkin koen sen tulevaisuuden ehkä keskeisimmäksi ja lähitulevaisuuden keskeisimmäksi tekijäksi, että tällaisesta hulluttelusta päästäisiin eroon, koska keho ja maapallo ovat elämää mahdollistavia tekijöitä, joita meidän tulisi työllämme ja taiteellamme ylistää sen sijaan, että pyrimme näistä meidän elämämme fundamenteista eroon. Kyllähän niistä eroon pääsee, mutta kuolemahan on se sitten se seuraus siitä eroon pääsystä. Tosiaan, mitä tuolla sitten näistä lentokoneen ikkunoista näkyy, niin siihen tulen sitten pikkuhiljaa tässä. Siinä sitä jo vähän vilahtaa. Tuolla muuten vilahtaa myös Ai Weiwein teos, josta ei nyt puhuta enempää. Mutta tässä halusin tarjota ihmisille, katsojille mahdollisuuden ikään kuin katsella sitä maisemaa, jota olin hiukan muokannut. En pelkästään näyttänyt kuvaa, joka voisi näkyä lentokoneen ikkunasta, vaan kuvan, joka kertoisi enemmän siitä, mistä on kyse, kun katsotaan ulos lentokoneen ikkunasta. Onpa luvattoman huono laatuinen kuva. Joka tapauksessa tässä näkyy ensin tämä ikään kuin valmentava osuus, ja tällä puolella sitten ollaan kulkemassa kohti aurinkoa, eli tämä lentokone ikään kuin kulkee kohti aurinkoa, joka on se viimeinen päämäärä tälle kosmismin teknologiselle ikään kuin riemuvoitolle. Lähestytään aurinkoa, saatetaan ajatella, että korvataan aurinko mustalla auringolla. Musta neliö Maalevitsin tuotannossa oli nimenomaan musta aurinko. Eli haluttiin päästä eroon myös auringon ikään kuin tällaisesta vanhentuneeksi koetusta bioenergiaa tai auringon mahdollistamasta maapallon bioenergiasyklistä ja korvata se fossiilienergialla. Tällaisia ajatuksia pohdittiin silloin, kun tämä teos, jonka ensimmäinen versio, nyt tämä ei taida olla se ensimmäinen versio, mutta tehtiin 1915, niin pyöri taiteilijoiden mielessä. Tähän liittyy se, että samaan aikaan Pietarissa oli kaksi taiteellista koulukuntaa, joista toinen oli orgaaninen koulukunta ja toinen sitten tämä suprematistinen koulukunta. Molemmat luki samoja teoksia, oli hyvin kiinnostuneet luonnontieteistä ja ihmistieteistä, tulivat täysin toisilleen vastakkaiseen lopputulokseen. Orgaaninen koulukunta, josta on aika vähän merkintöjä jäänyt yleiseen taidehistoriaan, päätyi varovaisuusperiaatteeseen, eli ihmisen tulisi kunnioittaa luonnonjärjestelmiä ja elää niiden reunaehtojen mukaisesti, kun taas suprematismi tuli tähän äsken jo mainitsemaani lopputulokseen, että voimme korvata koko orgaanisen luontojärjestelmän ihmisen luomalla järjestelmällä. Ja nämä kaksi kantaa edelleenkin keskustelee tai väittelee, kinastelee keskenään, eli voidaan puhua luonnon suojelusta tai sitten teknoutooppisesta ajatuksesta, että insinööritieteiden avulla voidaan ratkaista ja manipuloida esimerkiksi maapallon ilmastoa niin, että voimme välttää sitten ne katastrofaaliset seuraukset, mitä ilmastonmuutoksella ennustetaan olevan. Itse noudattaisin varovaisuutta mieluummin, kun lähtisin yltiöpäiseen planeetan muokkaamiseen. Tässä muutamia esimerkkejä teksteistä ja teoksista, jotka on oikeastaan jo tullut mainittua. Tässä Maalevits kirjoittaa näistä aiheista ja tässä todistusaineistoa siitä, että
Me olemme ehkä tottuneet koulussa, ainakin itselleni opetettiin kasvillisuusvyöhykkeet niin, että täällä on sademetsää ja sitten tulee savannia ja lehtipuualueita, taikametsää. Niitähän ei sinänsä enää oikeastaan varsinaisesti ole olemassa, vaan siellä on joitakin alueita, joissa on säilynyt luonnontilaisia ekosysteemejä. Pääsääntöisesti meillä planeetan pinnalta löytyy ihmisen luomia tai ihmisen hyvin voimakkaasti muokkaamia järjestelmiä, joihin viitataan tällä anthropogenic biomes tai antroposeenillä ylipäätänsä käsitteenä. Eli se, miten me ajatellaan ihminen ja kosmos, niin on varmasti esimerkiksi antroposeeni käsitteen myötä jokseenkin muuttunut. Eli antroposeenissa ymmärretään, että ihminen on planeettaa muokkaavista voimista ehkä tällä hetkellä vahvin, ja siksi koko geologisen aikakauden, jota elämme, tulisi olla nimetty antroposeeniksi ihmisen mukaan. Ja tässä satelliittikuvaa, tällaisia kuvia mulla meni siellä lentokoneen ikkunoissa, ja näähän on todellisia kuvia, eli jokainen, joka matkustaa Keski-Euroopassa tai tämä on Hollannin päältä, voi todeta, että aika kauan saa lentokone kulkea ennen kuin siellä törmää luonnontilaisen näköiseen ympäristöön. Tämähän on lähes totaalisesti ihmisen muokkaamaa. Voi tuhansia kilometrejä antaa Google Earth-kuvan lentää eri maanosien yllä ja näkee vain tämän tyyppistä maisemaa. No niin, kaikki me olemme siis maalevitsä ja kaikki osallistumme tähän planeetan muokkaamiseen. Ja juuri tämä pitäisi nyt sitten jollain tavalla pystyä kyseenalaistamaan. Itsellä tulee sellainen tunne, että maalevitsä hänen traditionsa yrittää tunkea neljön tai ristinmuotoista palikkaa reikään, joka on täysin orgaanisen muotoinen, eli maapallon luonnonjärjestelmä ja ihmisen luoma abstraktio ei tunnu oikein kovin helposti sopivan toisiinsa. Tässä haaste tulevaisuudelle, kuinka seuraavat 100 vuotta Suomessa pystytään elämään niukkojen luonnonvarojen kautta ja luomaan hyvää yhteiskuntaa rikkomatta yhteiskuntaa ylläpitävää luonnonjärjestelmää. Tässä ehkä oleellisin dia itselleni tällä hetkellä: ilmastonmuutos, Pariisin sopimus, ja näkyy se, että jos jatkamme kasvihuonepäästöjä sen mukaan, mitä Pariisin sopimuksessa on sanottu, jos jatkamme niiden päästämistä, niin joudumme hyväksymään sen, että vuodesta 2030 eteenpäin päästövähennykset on tämän näköisiä, eli ei tule helppoa olemaan haastaa yhteiskunnan, ihmisyyden, haastaa ihmisyyden ihanteet, kulttuurin, kaiken. Olisi helpompaa, jos me päästäisiin aikaisemmin, eli jo oikeastaan aika lailla välittömästi päästövähennyksiin, koska silloin me saataisiin loivempi käyrä, joka antaa meille paljon enemmän sopeutumismahdollisuuksia. Tästä pyydän olemaan yhteydessä ilmastotieteilijöihin sitten, jos halutaan lisäselvityksiä, koska itse käytän tätä nyt tässä yhteydessä vaan taiteellisen työskentelyn taustana, mutta tämä on kyllä uskottavaa tutkimusta, mihin tämä perustuu. Tämä on se sektori, mikä kiinnostaa tällä hetkellä. Kuinka me voimme toimia lähitulevaisuudessa siten, että me vältämme tämän liian jyrkän pudotuksen? Tämä pudotushan voi johtua joko yhteiskunnan sopimista tai maailmanlaajuisesti sovituista päästövähennyksistä, tai sitten se voi johtua siitä, että meidän luonnonjärjestelmät alkaa pettää, jolloin yhteiskuntien pohja niin kuin alkaa murentua. Tällaisia valtioitahan nyt maailmassa on jo jonkun verran, ja niitä ennustetaan tulevan lisää. Se, että milloin se kohtaa Suomea, on epäselvää, mutta näen hyvin tällaisen mielenkiintoisen vyöhykkeen omalle taiteelliselle ja tutkimukselliselle työlle, niin juuri tästä, kuinka me edes ymmärrämme näitä meille tarjottuja tietoja. Siinä kyllä aivolohkot ja niiden suorituskyky haastetaan. Tässä vähän armeijoiden puolelta, tämä on Naton kalvo, eli kyllä siellä uskalletaan. Meillähän yhteiskunnassa ei ole kovin paljon niitä sektoreita, joissa uskalletaan sanoa asiat niin kuin ne on. Puolustusvoimat ja armeijat on sellaisia, joissa
uhka uskalletaan edelleen nimetä uhkaksi. Ja tässä kyllä sitten uhkaa riittää. En haluaisi nähdä tällaista todellisuutta, vaikka se sitä jo onkin monin paikoin. Mut voi pysäyttää millä hetkellä hyvänsä. En ole kerännyt laskea, että kuinka monta minuuttia tarkalleen menee tämän presentaation. Oho, no niin, sittenhän mä kerkeen melkein mennä loppuun tämän. Mä tein tällaisen kokeellisen kirjan kannen. Mä voin ehkä antaa sen olla siinä hetken ja sinänsä suomentaa, että tämä olisi niin kuin kauhistuttavia tai kylmääviä eleitä kauhistuttavassa, miten tuon settingin nyt kääntää. Ehkä täällä nyt kaikki osaa englantia paremmin kuin minä, niin turha lähteä sitä nyt tästä sönkkäämään, mutta tämä on yksi mahdollinen tapa suhtautua asioihin. Sitten meillä on tutkimusyksikkö, jossa mä tällä hetkellä työskentelen päivittäin, ja siellä on tämmöinen tapa suhtautua asioihin. Ja bioshan tarkoittaa siis, on kreikkaa ja tarkoittaa hyvää elämää. Ja mua kiinnostaa nyt, kun mä menen tässä tähän kulttuuriseen narratiiviin, minkä mä uskon, että on koko tämän meidän niin kuin haastemaailman taustalla on siis meidän kulttuurinen oleminen. Kuten mä sanoin, mä en usko, että teknologiakaan on itsessään mikään rationaalisuuden ilmentymä, vaan kulttuurinen, hyvin sekava intentioiden kokonaisuus, niin mun mielestä yksi ohjaava tekijä meidän elämässä ihmisyydessä on jännityksen haku. Me luetaan mieluummin tällaisia kirjoja, jossa tapahtuu jotain kauheata, ja me jopa nähdään, että yhteiskunnallisena toimintana tai motiivina pakko on jotenkin parempi ja selkeämpi kuin esimerkiksi hyvän elämän tavoittelu. Ja meillähän on jatkuvasti taloudellisia pakkoja ynnä muita pakkoja, joihin me sopeudutaan, ja pakko on asia, mitä politiikassa paljon käytetään silloin, kun kerrotaan, mitä pitää tehdä. Ja sitten me oikeastaan jotenkin oudosti nautitaan siitä, että mitä hurjempia ja huonompia uutisia tai katastrofeja me voidaan niin kuin ikään kuin median välityksellä kokea. Me luetaan tällaista matskua, me katsotaan tämmöisiä elokuvia. Ja mä todella toivon, niin kuin toivoo Leonardo DiCapriokin, että me ymmärretään, missä se fiktion ja faktan ero kulkee. Voi olla kiva katsoa toimintaelokuvaa, jossa ilmastokatastrofi kohtaa ihmiskunnan, mutta ei todellakaan ole kivaa elää sellaisessa maailmassa, jossa näin todella tapahtuu. Eli meidän täytyy päästä näistä fiktiivisistä niin kuin tylsyyttä pakenevisista harrastuksistamme siihen, että me uskalletaan oikeasti tavoitella hyvää elämää. Ja uskon, että hyvä elämä ei taas välttämättä vaadi esimerkiksi kulutustason kasvattamista tai esimerkiksi talouskasvua tai tällaisia asioita, vaan hyvä elämä syntyy siitä, että me tunnistetaan, mitkä asiat on oikeasti meidän elämässä juuri tällä hetkellä tärkeimpiä ja pidetään niistä kiinni. Itselleni niihin kuuluu läheisistä välittäminen, demokratian vaaliminen, tasa-arvo, suomalaisia perusarvoja. Niistä me voidaan pitää kiinni myös tulevaisuudessa. On asioita, mitkä me joudutaan jättämään taakse, kuten ylikulutus. Se ei mua harmita, vaikka olen itsekin kyllä en mitenkään sen asian ulkopuolinen, vaan tässä kokonaisuudessa sisällä myös kuluttajana. Tässä on ehkä semmoinen, voisi olla vaikka viimeinen kalvo, valitettavaa, että asiat menee siihen suuntaan, että meillä syntyy, tämä on siis mun teos, yksi niistä teoksista, jotka oli tuolla lentokoneen matkustamosta nähtävissä. Tämä on Kasselin dokumentan pääsisäänkäynti ja julkisivu, maailman arvostetuimman kuvataiden näyttelyn julkisivu. Ja mä oon itse kirjoittanut siihen sitten kuvamanipulaatiossa Climate Science as Culture War noihin lippuihin. Ja se on lainaus yhdestä tutkimuksesta, tai Andy Hoffman, tämmöinen professori Jenkeistä, joka on perehtynyt sitten siihen, että mistä siinä vaikeudessa on kyse, kun me emme saa tehokkaita toimia aikaiseksi ilmastonmuutoksen torjumiseksi.
niin hän on viitannut siihen, että kyse on siis culture war -tilanteesta. Culture war tarkoittaa siis kahden yhteiskunnallisen ajattelutavan erkaantumista niin voimakkaasti toisistaan, että ne ei pysty enää keskustelemaan lainkaan keskenään, eikä löydy yhteistä käsitteistöä. Ja Yhdysvalloissahan tietenkin kyse on ikään kuin oikeisto, no voisi sanoa tavallaan liberaalin ja konservatiivin tiivisen ajattelutavan ja ehkä demokraattien ja republikaanien välisestä ongelmasta, joka on pahentunut jo pitkään niin, että meillä on ikään kuin alkanut tapahtua sitä, että tämä culture war-tilanne on jopa alkanut repiä tiedettä sisältäpäin siten, että meillä ei ole enää kovin helppoa saada niitä tahoja vakuuttuneiksi, jotka tähän mennessä ei ole vakuuttunut esimerkiksi ilmastotoimien välttämättömyydestä, koska uskotaan, että tiede kokonaisuudessaan ikään kuin edustaisi jonkinlaista salaliittoa. Ja tämän haluan niin kuin heittää tämmöisenä ei niin kauhean niin kuin lepposana haasteena tälle keskustelulle täällä, koska musta tuntuu, että juuri tämän tyyppiset tilanteet, mitä tämä ihminen ja kosmos edustaa, on juuri niitä rajapintoja, joissa me voidaan mahdollistaa se, että tieteen rooli yhteiskunnassa säilyy ja ihmiset, kansalaiset laajasti kokee, että tiede edustaa jotain sellaista, mitä me ehdottomasti tarvitaan hyvän yhteiskunnan rakentamiseen. Ja myös näihin suurten kansainvälisten ongelmien ratkaisemiseen, kuten ympäristöongelmat ovat. Nyt varmasti aika alkaa olla. Loppusanoja, joo. Mutta jos sulla on jotain jatkettavaa, niin anna mennä vielä. No mulla on kaikenlaista täällä, mutta mä voin vähän jättää vaikka ton nyt hetkeksi tohon, niin jos on jotain kysymistä. Tää on myös lainaus tämmöisestä isosta kansainvälisestä tutkimuksesta ja laitoin sen Guggenheimin tohon tunnettuun julkisivuun.